Nyt Stella tässä leikkaa näitä sepia vielä paloiksi. Tuossa otetaan nyt pääkappale erikseen noista muista. Kunhan sieltä saadaan sopivan kokoisia haarukappaleja, niin siellä ei ole niin kauhean väli. Sinne meni sipulijoukkoon. Siellä on öljy pohjalla. Nyt siellä on sipuli hautunut, kuulottunut riittävästi. Nyt tänne menee mustekalat, sitten seepiät joukkoon. Tulkaas katsomaan, miten näiden rakenne muuttuu täällä, kun nämä kuumenee. Ne oli semmosia aika lailla värittömiäkin äsken, ne muuttuu tommosiksi ihan kunnon tukeviksi. Lötköstä paloista ne muuttuu tommosiksi tukeviksi, ne tukevoituu. Sitten sinne menee viiniä kohta joukkoon. Kunnollinen määrä. Πόσο καιρό θα αφήνεις τώρα να σιγοβράσουν? Σιγοβράσουμε νερό για να φύγει όλο το νερό του. Nämä on tässä sen aikaa, että niistä lähtee se oma neste pois. Se näkee tommosena niin kuin kuplastona tuossa kunkin tommosen palan ympärillä, niin näyttää, että se niin kuin, jos katsotte, niin niiden alla kiehuu ja reunoilla kiehuu. Niin se on just sitä omaa solunestettä, joka sieltä irtoaa. Nyt sinne meni viinijoukko. Sitä oli ne 2,5 desiä. Oikein kunnon tukevaa kreetalaista kyläviiniä. Sillä se saa nyt muhia. Kansi menee päälle. Annetaan se olla. Posso kerrotta tuo finistora? Decaletta. Ναι, μετά θα βάλουμε ντομάτες και τα σκελικά και μετά περίπου μια ώρα. Joo. Nyt se lähtee noin 10 minuutissa kypsymään. Sinne lisätään sen jälkeen mausteet mukaan. Sitten se saa sen jälkeen niin kypsyä vielä noin tunnin. Ihan. No niin, sieltä tulee komeat höyryt. Mikä tuo kun viini haisee siinä jo. Sinne menee tomaattia. Tosta osa. Seepioita oli 1,5 kiloa. Θα προσθέσουμε τον άνηθο. Η μάραθο. Το μάραθο, συγγνώμη. Se menee fenkoli. Πάμε γιατί. Και πάνω έχει χρειάζεται, πάνω ωραία. Εντάξει. Δίνει πολύ γεύση. Se antaa paljon hyvää makua sinne. Και θα προσθέσουμε και λίγο μελάνι. Ja sitten laitetaan hiukan vielä mustetta. Ναι, θα βάλουμε και σκόρδο, θα βάλουμε και... Niin kuin mä lupasin, niin jokaisen ruokaan menee valkosipulia tänään, niin menee tähänkin. Yksi kunnon kynsi. Siellä. Αλάτι πιπέρι. Πιπέρι πολύ. Pippuria menee paljon. Εντάξει. Και το μελάνι. Sitten menee... Όπως είναι αυτό, ναι. Όχι, είναι μοσχαράκι μέσα και δεν σε να το βάλει. Sinne menee mustetta vielä. Εντάξει. No. Το ανακατεύουμε για να δούμε. Να αρχίσει και μυρίζει και το μάραθο, θα είναι ωραίο. Και τώρα μία ώρα. Ναι.
Βασισπελτέα ακόμα. Λίγο πολυθέα για να πάρει λίγο χρώμα. Συνοταν hiukan tomattipastaa vielä joukkoon sen takia, että saadaan väriä paremmin. Jos olisi ollut tummempia tomaatteja, niin olisi tarvinnut laittaa. Tähän ottaa tuolta tommosen teelusikallisen verran, niin sekoittaa sitä vähän veteen ja se vesi tänne joukkoon. Ja kyllä sieltä tunnin aikana nähtiin vähän aihtuakin, sitä pitää käydä katsoa, että onko siellä sitten riittävästi nestettä pohjalla. Μυρίζει. Ωραία. Ρίξτε το δάξι, κλείψτε. Λίγο να μην ψήσει τα μάτια. Δεν πειράζει, θα ψηθούν τα αφού θα ψήνετε συνεχώς. Πολύ ωραία. Έτσι θα βράζει μισή ώρα, μια ώρα περίπου.